Tervetuloa Parannuksen teko ennen herätystä -ohjelmaan. Tällä kertaa minun keskustelijana vieraanani on Paavo Järvinen. Tervetuloa, Paavo. Kiitoksia. Niin kuin tuo nimi sanoo, Parannuksen teko ennen herätystä. Mitä sulle siitä tulee mieleen? No, kyllä mulle oikeastaan mieleen tulee se, että jos me odotetaan herätystä, niin ei sitä herätystä voi tulla, jos emme tehdä parannusta. Aivan. Eli toisin sanoen, Jumala ei koskaan laske siunaustansa likaiseen sydämeen. Joo, se vaatii sen, että ihmisen sydän puhdistuu. No, kun jos ajatellaan sitä niin kuin parannuksen tekoa, josta Raamatussa puhutaan hyvin monessakin kohtaa juuri tästä, että kaikkien on kaikkialla tehtävä parannus, se on niin se ei kovin monen katsojille välttämättä ihan sano kaikkea. Siinä on valtavan monipuolisia asioita, mitä se tarkoittaa, koska mistä meidän pitää tehdä parannusta? Tuo on hyvä kysymys. Jos ajatellaan, mitä Jeesus sanoo Luukas 24:47, että parannusta syntien anteeksi saamiseksi on saarnattava hänen nimessään. Joo. Kaikille kansoille. Niin toisin sanoen, mä muistan omassa elämässä, kun mä tulin uskoon vuonna 1981, niin kun Herra kutsui mua, niin hän sanoi, että noissa vaatteissa sä et voi tulla sisälle. Eli mun vaellus oli likainen. Mulla oli likaiset väärä elämän tyyli. Joo. Ja nyt niissä on mahdoton pelastua, joo, niissä vaatteissa. Joo. Ja sitten hän kutsui mua, että kun tuut tänään mun luo, mä autan sua, mä siunaan sua. Joo. Ja silloin kun mä menin sitten Jeesuksen luo ja reilusti tunnustin. Se on hirmu tärkeä se meidän ihmisten elämässä, että me tunnustetaan sen reilusti se synti. Että mä oon tehnyt syntiä, anna Jeesus mulle mun syntini anteeksi. Aivan. Ja silloin kun mä rukoilin sitä, niin Jeesuksen veressä on niin valtava voima, se puhdistaa ja pesee. Ja sen jälkeen, kun ihminen on tullut uskoon, niin sitten ohjeethan elämään löytyy hyvin pitkälle Raamatussa. Eli raamatullinen elämä ei saa enää tehdä syntiä tai elää synnissä, ei saa missään nimessä. Avaappa tätä, kun Jeesus ylösnousi, niin hän sanoi sitä ennen, että minä lähetän teille toisen puolustajan, Pyhän Hengen, kyllä, tänne maan päälle. Avaappa tämä, mikä on se Pyhän Hengen rooli? Niin tässähän se on, että Jumalan Pyhä Henki, kun ajatellaan, kun ihminen uskoon tulee, niin silloin hänellä tulee se oikeus pyytää Jeesusta elämään ja hänen henkeensä. Joo. Ja niin kuin Jeesus tosiaan sanoi, että kun minä menen, minä lähetän hänet. Ja kun Pyhä Henki tulee, hän on puolustaja, hän toimii puolustajana. Joo. Myöskin se, että kun me rukoillaan, hän toimii meidän elämässä niin, että me saadaan myös rukousvastauksia. Ja hän auttaa meitä meidän heikkouksissamme, meidän elämässämme, antaa joka päivästä voimaa. Hän tuo siunauksen elämään. Se on niin tärkeä Jumalan Pyhä Henki. Yksi sellainen asia, kun maailmassa on jatkuvasti pommituksen alla, tai sanotaan, että siitä on puutetta, on sana rauha. Joo, ja, kyllä. Ja siis tänä päivänä on rauhattomuus kaikkialla, pauhaa, niin mikä tuo sen rauhan? Ei sitä tuo mikään muu kuin Jeesus. Ja se on jännä sitten, siis rauhattomuushan tulee lisääntyä tässä ajassa. Ja nyt jos ihminelle tulee vapahtajan luo, niin se on niin valtava se Jeesuksen antama rauha, niin kuin hän sanoo näin, että en minä anna teille, niin kuin maailma antaa, vaan minä annan teille sisäisen levon ja rauhan. Niin tuo rauha on niin voimakas, että se kestää sitten rauhattomuudenkin keskellä. Aivan. Koska se rauha myös vaikuttaa ihmissydämissä, että se siunaa sydämiä. Kyllä. Ja sitten myöskin, että siinä tapahtuu hyvin paljon, kun Jeesus tulee Herraksi, niin hän antaa myös sen voiman vastustaa vihollista. Joo, vihollinenhan ei pysty enää sen jälkeen ihmiseen. Hän se toki kiertää ympäri, niin kuin Raamattu sanoo, että kiertää ympäri kuin kiljuva jalopeura, etsien kenet saisi niillä. Mutta ei silloin mitään valtaa uskovan ihmisen kohdalla, kun ihminen on Jeesuksen oma, niin Jeesus varjelee ja suojelee. Raamattu kertoo, että hän on kilpi, hän on suojus. Hän on kaikkea meidän elämä. Kaikki, mitä uskovainen ihminen tarvitsee, on Jumalan Hengen siunaus, eli Pyhä Henki. Mitä on tapahtunut Suomessakin, mutta laajemminkin koko maailmassa, että voidaan sanoa Suomestakin, Suomi on luopunut Herrasta.
Kyllä, joo, ikävä kyllä. Ja se on tosi ikävä se tilanne tänä päivänä, että nyt jos koskaan, niin meidän pitäisi palata takaisin Raamattuun, takaisin Jeesuksen luo. Kun ajatellaan sitä, mikä on Jumalan lahja ihmiselle, niin se on hyvä ja puhdas, syyllisyydestä vapaa omatunto. Aivan. Ja se on jotain ainutlaatuista, kun ajattelet, että syyllisyys pyyhitään pois. Sä saat täydellisen anteeksi annon ja ilon sinne sydämeen. Kun ajattelee tämän päivän näitä alkoholihuumeita, kaiken näköisiä nyeissejä ja mitä kaikkea on tällaisia, niin, jotka vie ihmisiä vihollisen suuntaan, niin, niillä ihmisillä ei ole toivoa, niillä on iloa. Ja miten niillä oikeastaan voisi toimia, jos ihan lapsesta asti opetetaan asioita, jotka ovat Jumalan sanan vastaisia? Siinä se on, ja sen takia meiltä uskovilta vaaditaan paljon, eli meidän pitää rukoilla ihmisten puolesta. Joo. Eli eihän me niin kuin sinä ja niin kuin minäkin, niin ei me olla tultu uskoon näin vaan yksi, kaksi, vaan on tapahtunut, joku on rukoillut meidän puolesta, ja sitten Jumalan henki on vetänyt meitä, alkanut vetää meitä Jeesuksen luo. Ja sitten tulee se päivien joukossa, jolloin me sanotaan tahdon. Se on kuin avioliitto on mennyt. Tahdon. Ja silloin kun me sanottiin Jeesukselle tahdon, silloin se tapahtui se uudesti syntymisen ihme. Aivan. Ja kun Raamatussa myös sanotaan, että Jumalan hyvyys vetää meitä parannuksen nimenomaan, tekoon. Nimenomaan, että kun Jumala on vain hyvä, hän rakastaa ja hän antanut henkensä meidän syntien tähden, kaikki on sovitettu. Niin se hyvyys on niin, kun se ruvetaan ajattelemaan, että ei me voi edes sen ulottuvuutta millään mitata. Niin. Se on niin äärettömän hyvä. Joo. Ja nyt se on kaikille ilmaiksi tarjolla. Kyllä. Ja ihmiset hylkää sen. Joo. Tuossa kun me keskusteltiin sun kanssa ennen tätä ohjelmaa, niin oikeastaan tämä on niin mahtava se todistus, minkä sä kerroit siitä henkilöstä, niin se kertoo siitä, miten Jumalan tahto on, että ei yksikään ihminen joutuisi kadotukseen. Joo. Koska Jeesus, Raamattu puhuu näin, että Jumala kutsuu ihmisiä parannukseen. Mutta se jää ihmisen valinnaksi sitten, että otanko mä vastaan vai hylkäänkö mä parannuksen. No sä kerroit hyvin sen, kerropa se. No, se tapahtui, kun mä tulin uskoon vuonna 1991, eli 33 vuotta sitten kesällä. Mä olin hyvin noviisi näissä hengellisissä Raamatun asioissa. Ja mä olin 3 vuotta taistellut uskoon tulla vastaan, koska pelkäsin, että karrierit ja kaikki menee alaspäin. Mutta kun sitten erään marraskuun, taisi olla vissiin 5. päivä, kun menin töihin erottajalle, eli Helsinkiin, olin silloin sanomausyhtiössä, silloin talousjohtajana. En ollut pyhän hengen muuta kuin tiennyt, sellainen on, mutta se on 3. persoona, mutta en ole koskaan niin kuin päässyt oppia tuntemaan. Aamulla 8:00, niin kun ajoin länsiväylää, kuulin sellaisen äänen, mitä en ollut koskaan aikaisemmin kuullut. Ja siinä viesti oli se, että soita, siinä tuli se tälle henkilölle. No se sattui olemaan meidän firman pääluottamusmies. Tunsin suurta ongelmaa, että minulla ei ole mitään kerrottavaa hänelle, ja jos pääluottamus me olemme puhumaan uskon asioista, niin siitä voi tulla vaikka potkut. Mutta se paine oli niin kova, että 1:30 aikaan soitin numerotiedosteluun ja sain hänen numeronsa. Arasti soitin hänelle, että mistä mä keskustelen. Silloin se sama henki sanoi, kerro mitä sulla on tapahtunut. Joo. Ja se oli tämä uskoon tulo. Arasti kerron hänelle, 3 varttia meni ja toivotin hänelle, kun se oli perjantai marraskuussa iltapäivä, hyvää viikonloppua. Ja pelkäsin, mitä hän tulee seurauksena. Maanantai-aamuna, kun meni taas töihin, sama ääni tuli, soita uudelleen tälle henkilölle. Ja vielä vähemmän, mulla ei enää mitään kerrottavaa ja kysyttävääkään häneltä. Mutta sitten siinä taas 3 varttia keskusteltiin, ja sen aikana herra sanoi, että kerro, mihin olet menossa perjantaina. Olin lupautunut miesten päiville Myyrmäen kirkkoon kertomaan omasta uskoon tulostani. Sitten sanoin tälle henkilölle, pääluottamusmiehelle, että
että onko hän halukas tulemaan, koska se oli hengen antama kehotus pyytää. Ja hän sanoi, että kyllä hän voi tulla. Ja kun sitten tapasin, kun tein treffit 6:30 aikaa illalla, niin alkoi selvitä, mistä on kysymys. Hän antoi minulle käteen ampumattoman haulikon panoksen ja sanoi, että jos olisi silloin viikko sitten perjantaina, olisi hänelle soittanut tunnin sisällä, hän olisi ampunut itsensä, kun hän sinun kanssa oli keskustellut, hän meni ja ampui, hän oli 2 patruunaa, toisen ampui ilmaan ja toisen jätti varmuudeksi. Mutta nyt hän kokee, että hän sitä toistakaan tarvitse. Hän tuli siihen tilaisuuteen ja mä kerron tämän siellä satapäiselle miesporukalle. Ja kysyin sitten tältä henkilöltä, että voitko nousta seisomaan, voitko vahvistaa, että mä oon puhunut totta, mitä on Joo. tapahtunut. Hän sanoi, että joka sana, mitä olet sanonut, on totta. Hän antoi sinä iltana elämänsä Jeesukselle, hankki tällaisia hengellisiä nuotteja, koska hän soitti saksofonia. Ja kaikki meni hyvin. Hän alkoi toipumaan siitä masennuksesta, joka on se syy, miksi hän oli aikonut ampua itsensä. Hän oli määrätty saamaan sähkösokkihoitoa Lapinlahden sairaalaan ja sen takia hän ajatteli, että hänen tilanteessa nyt on täällä. Hänen olemuksessaan niin surkea, että hän vaativaa ison firman pääluottamusmiehen ei pysty olemaan ja päätti silloin surmata itsensä. Mutta siinä iltana sitten hän tosiaan antoi elämänsä Jeesukselle ja hankki nettiraamatun ja hän alkoi toipumaan sitten tästä sairaudesta vähitellen, mutta seuraavana tammikuun 6:30, eli noin 2 kuukautta sen jälkeen, kun oli tämä aikaisemmin mainittu tapahtuma, hän oli aamupalo pöydässä vaimonsa kanssa, verisuoni katkesi päästä ja hän sai taivaskutsun. Ja pääluottamusmiehestä kirjoitetaan niin kuin varsin laajasti ainakin firman sisällä. Ja silloin hän oli uskossa ja kuoli uskossa ja tiesi, että pääsi taivaaseen. Ja siinä ei mennyt kuin marraskuusta tammikuun. 2 kuukautta tapahtui elämässä, mutta hän sai iäisyyskutsun taivaaseen. Joo. Tämä on niin kuin sellainen, että minä sain siitä valtavan opetuksen, se, että miten pyhä henki voi puhua. Ja pyhä henki tulee, ja kun sä oot jo kamppaillut, että sä etsit sitä. Ja toiseksi, sun täytyy olla kuulijainen. Kyllä. Sun täytyy totella sitä, koska siinä oli monta sellaista vaihetta, jossa mä olisin voinut katkaista se homma. Joo. Mutta sun täytyy vaan mennä, ja kun henki tulee, niin... Ja sitä paitsi vielä se kello 8 silloin ensimmäisenä perjantai-aamuna oli juuri sama hetki, kun hän pakeni sairaalan psykiatrisella osastolla tehdäkseen itsemurhan. Se oli juuri sama hetki. Eli kyllä Jumalalla oli valtava paine saada minut toimimaan niin kuin hän tahtoi. Mä sai toimimaan, mutta siinä oli monta katkopaikkaa. Tämä just osoittaa sen Jeesuksen todellisuuden. Joo. Eli miten Jeesus rakastaa ihmistä, kun ajatellaan, että kaikki valtios Jumala tulee taivaasta tänne maan päälle. Joo. Ja ajattelee, kuolee syntisen ihmisen puolesta. Joo. Että syntisellä on mahdollisuus vapautua syntitaakasta. Tämä on tämän parannuksen ja sarnaamisen kaikkein valtavin... Niin kuin, osa ja terä, kun ajattelet, että syntinen vapautuu synneistänsä ja saa rauhan, silloin on taivaassa sitten. Ja kun ajattelee sitä, että kun puhutaan Jumalan armo, hän on pitkämielinen, hän odottaa, että kansa kääntyisi hänen puolensa. Ja hyvä esimerkki on tämä Niinive. Siinä oli jo tuomio annettu, oli mennyt niin pitkälle, että tuomio oli annettu. Mutta kun he sitten katuivat ja kuningas ja kaikki menivät säkkeihin ja rukoilivat, eli siinä tuli se, että nyt ne on tosissansa, antaa kaikki elämänsä ja niinhän meni hyvin.
Siinä meni siinä vaiheessa, mutta sittenhän Niiniveen loppuhan oli sitten aika katastrofaalinen, kun ne sitten jälleen alkoi ajautua syntiin ja sittenhän Niiniveen hävitettiin. Ja tämähän on se yksilötasollakin. Ihminen on saanut tulla uskoon ja saanut maistaa hedelmää, hyvyyttä, mutta sitten jotain tapahtuu niin, että sielunvielinen pääsee taas murentamaan. Kyllä, sen takiahan se, kun usko on tulo, niin se edellyttää, että ihminen säilyttää sen. Se pitää niin kuin, ei lähteä niin kuin lipsumaan, vaan niin kuin pitää kiinni siitä, koska Jeesus on ainoastaan hyvä. Ja jos ajatellaan ihmissydäntä ja niin kuin tätäkin, mitä sä kerroit, niin kyllä se kuule se sydän kamppailee, kipuilee asioiden kanssa ja se, ne huolet ja ne synti ja sitten ihmisen himot, ne kuule kun ne myllää siellä ihmissydämestä, niin se sydän rauhoittuu ainoastaan silloin, kun tullaan Jeesuksen luo ja veri, kun pesee sydämme, sydän rauhoittuu. Ja sitten, että säilyttää sen tilan, niin sehän on aina se suuri kysymysmerkki, mutta siinä auttaa, tai se lääke on Jumalan sana. Se on juuri näin, joo. Ja sitten Jumalan sanassahan on muun muassa se, että meidän pitäisi pukea yllemme koko Jumalan sota-asu, jotta me voimme välttyä tämän maailman niitä vihollisen uhkauksilta ja palavilta nuolilta ja säilytämme sen. Niin joo. Raamattu tuo esille muuten roomalaiskirjassa se, että pidä itsesi synnille kuolleen. Aivan. Elikkä toisin sanoen synnin ei pitäisi päästä hallitsemaan meitä, vaan me ollaan kuolleita. Eli vaikka niitä tulee ihmisen mieleen ajatuksia, no hylättävä. Joo. On koko ajan niin kuin, toisin sanoen me taistelemme. Meillä on taistelu, Raamattu sanoo, meillä ei ole taistelu toinen toistamme vastaan, vaan meillä on taistelu pimeyden henkivaltoja vastaan, jotka hyökkäävät taivaan avaruuksista ja tulevat ihmisten mielialoihin ja mieliin. Ja sen takia me tarvitaan Jeesuksen verenvoimaa ja puhtautta ja hänen henkensä virtaa, että voidaan vastustaa näitä vihollisia hyökkäyksiä. Ja varmaan sitten, kun Jumala on suunnitellut jokaiselle yksilölle oman tulevaisuuden ja kutsun ja tehtävän, mitä hän täällä elämässä pitäisi tehdä. Ja kun Raamattu sanotaan, että usko ilman tekoja on kuollutta, niin jos ei mene näihin Jumalan suunnittelemiin tekoihin, niin se usko alkaa väljähtymään ja se kuolee. Ja eikä sun uskon muskelit ei vahvistu. Ei. Se on jännä tämä uskoon tulo, kun ihminen tulee uskoon. Ja Jumalan pyhä henki alkaa sitten huolehtia lopusta, niin, kun hän antaa tehtäviä. Mä muistan silloin ihan uskoon tuloa vuonna 1982. Mä olin tullut 81 uskoa. Silloin pyhä henki puhui mulle, sinä tulet tekemään TV-työtä. Mä ajattelin, että no, se on aika vaikea Suomessa tehdä sitä työtä. No mä näin, että rukoiltiin suorassa rukousohjelmassa ihmisten puolesta. Ja sitten oli myöskin, että paljon tuli kalaa. Niitä vaan tuli ja tuli sieluja. Ja siitä meni sitten 23 vuotta. Sitten sä soitit mulle. Niin mä sanoin, että no, tämä on juuri sitä, mistä mä oon saanut näy. Ja siitä lähti sitten liikkeelle. Ja sä teit ensimmäiset nämä esirukousohjelmat. Se Kosketus taivaasta oli ensimmäiset, oli Malmilla tehtiin. Niin. Silloin ei ollutkaan vielä esirukousohjelmat. Joo, mutta se oli Kosketus taivaasta ja sehän siitähän tuli pitkä sarja. Siitä tuli että ne oli ihan mielenkiintoisia, että Herra sai, koska se, että Herra haluaa tulla ihmiselle avuksi, se pitää meidän tajuta. Koska niin kuin mä tunnen hyvin voimakkaasti, mulla on tässä ollut semmoinen näky edessä, on ihmisiä, jotka katsoo tätä ohjelmaa. Mä katselen semmoista näkyä, että on monenlaisten himojen niin kuin heiteltäviä ihmisiä. Heillä on valtavat himot ja myöskin epäonnistumiset ja sydän on niin riikallinen kuin olla voi. Niin Jeesuksen veri on lääke näille. Eli mä oikein tunnen, miten Jeesus kutsuu, että sun täytyy vaan, sä tuut ihan tässä, vaikka nyt, tässä hetkessä, mitä me odotellaan. Sanot, että Jeesus Kristus, mä tuun sun luoksesi. Mä vaadan elämäni Jeesus sinulle kokonaan. Anna mun syntini anteeksi ja pelasta minut.
puhu mulle, Herra. Mä haluan kuulla sun äänesi. Siunaa Jeesus minua. Ja mä julistan tässä hetkessä sulle, joka tulit vapahtajan luo, kaikki sun syntisi anteeksi Jeesuksen nimessä ja maahanvuotaneessa veressä. Ja nyt alako murtumaan. Alako pitkä synnin kahle murtumaan ja ne painolastit lähtee sieltä. Siinä sydämessä alkaa tapahtua ihania asioita. Voi että se on kun... Se on todella valtava, se on kuin uusi kaupunki, kuule se sydän, kun siellä rupeaa tapahtumaan. Aivan. Valtavia asioita. Joo, ja monella ihmisellä, myös kristityllä, on kaipaus syvempään yhteyteen Jumalan kanssa. Ja sehän on myös Jumalan tahto, että näin on. Kyllä. Ja sitten vielä, joka kokee itsensä hyvin syntiseksi, niin kuitenkin on se, joka on ollut kautta koko Raamatun, avuksesi huuda minua hädän Aamen. Päivänä, joo. Niin minä tahdon auttaa sen. Vaikka olisi kuinka vaikea tilanne, tämä rukous on lyhyt, mutta voimallinen. Kyllä se on näin. Siis se mitä me tarvitaan ihmisenä, oikea suhde vapahtajaan. Koska silloin, kun meillä on oikea suhde Jeesukseen, niin se on niin tärkeä, koska Herra parantaa myös ihmisen sisäisen, siis mielen Joo. ja mielialan. Ja se, että koska syntihän on semmoinen, se vahingoittaa ihmisyyttä. Aivan. Se repii ihmisen ja Joo. se tekee ihmisestä ihan toistaitoisen ja näin poispäin. Mutta se, että kun Jumala koskettaa ihmisen sisintä, niin ajattelee hän... parantaa sen jälleen siihen tilaan, miksi hän loi ihmisen mieheksi ja naiseksi. Joo, aivan. Siinä vapautuu ihminen kyllä. Avaapa pikkusen tähän sitä, kun ihminen lähtee tähän parannukseen tekoprosessiin, niin jos siinä uskossa menee eteenpäin, sitten se hedelmä alkaa tulla sitten, eli tulla se herätys ja siinä tulee kaiken näköisiä asioita. Joo, silloin kun ihminen lähtee liikkeelle, Joo. hän haluaa sen oikean suhteen Jeesuksen kanssa. Silloin muuten äärettömän tärkeää uskoon tulleelle ihmiselle on raitis seurakunta. Hmm. Että hän pääsee niin kuin kasvamaan siinä seurakunnassa ja silloin kun hän pääsee kasvamaan, Jumalan henki alkaa pukemaan. Ja kun Jumala henki tuo ilo, siis Jeesushan on myös ilon lähde. Aivan. Hän tuo ilon siihen sydämeen, ihminen jaksaa paremmin. Siellä yöunet paranee, siellä elämä niin kuin muuttuu kokonaisuudessa silloin, kun tullaan Jeesuksen luo. Ja se on jotain niin aivan käsittämätöntä, mitä Jeesus saa aikaan ihmissydämessä. Eikö ihmisen yöuneen vaikuta myöskin se, että jos sillä ei ole rauha, kyllä, että joo, jos silloin vihaa, kaiken näköisiä tällaisia, ei ole niinku rauha, niin siitä on tosi paljon ikäviä. Se on myös ihan ihmisen terveyteen. Kyllä, Raamattu sanoo, että uskomattomalla ihmisellä ei ole rauhaa, mutta sen meidän täytyy aina muistaa, että Jeesus rakastaa syntisiä. Raamattu sanoo, että Jumala vihaa syntiä. Mutta syntistä ihmistä Jeesus rakastaa ja etsii. Aivan. Ajattelen tänäkin päivänä, oikeastaan voisi sanoa näin, kun otetaan vaan tämä Suomen maa. Niin hän kulkee suomalaisten ihmisten keskuudessa. Hän etsii ihmisiä, vetää heitä hyvyydellään luoksensa. Nyt ei ihmisen ei oikeastaan tarvitse muuta kuin sanoa, että mä tahdon. Joo. Mä tulen. Joo. Mutta sitten se on hirveän vaikea, jos ihminen niin kuin päättää vaan, että hän ei niin kuin halua tulla vapahteluun. Eihän Jeesus ketään niin kuin väkisin pelasta. Joo, ja Jumala on sallinut ihmiselle niin kuin vapauden tehdä, ajatella sillä. Mutta se mitä on, että kun ihminen valitsee, niin synnin seuraukset hän kantaa itse. Tai siis niistä hän ei pääse muuta kuin sitten... anteeksi pyytämisen, Jeesuksen veri pesee puhtaaksi. Niin ja sitten joskus on yleensä näin, että ne synnin seuraukset joutuu kuitenkin maksaa, vaikka synti on annettu anteeksi. Joo, että jos ajatellaan, että siellä on tehty rikoksia, niin ne joutuu sovittamaan. Joutuu, moni uskovainen on joutunut vankilaan ennen tehdyistä synneistä. Joo. Mutta se ei vaikuta pelastukseen. Kun pelastus on tullut, Jeesus asuu sydämessä, hän on saanut kaiken anteeksi. Joo, kyllä. Joo, se on... Sanotaan näin, että siinä on, kun tulee uskoon, niin siinä on vaan pelkkää plussaa. Se on pelkkää plussaa. Kaikki on voittoa. Kaikki on voittoa. En ainakaan mä päivääkään. Se ei ole meidän ponnistelusta ja suorituksesta kiinni, vaan se on meidän sydämestä. Nimenomaan, joo. Kyllä.
Siinä on se, että silloin kun sanotaan, ihminen tulee Jeesuksen luo, niin se synnin aikaansaama levottomuus ja tuomio, se jättää sen sielun ja tilalle tulee usko ja luja luottamus. Aivan, aamen. Mm. Tässä on kuule vajaa 2 minuuttia aikaa, niin nyt mä Paavo jättäisin sinulle vapauden sanoa, mitä Pyhä Henki sanottaa sanottavaksi. Ole hyvä. Joo, mä sanoisin sulle, että jos sä hapuilemallakin hapuilet vapahtajan luo. Siis kun monta kertaa kuulee ihmistä sanoa, että kun ei Jeesus kutsu. Se on jo kutsu, jos ihminen niin kuin sydämessään tuntee kiinnostusta hengellisiä asioita kohtaan. Se on jo kutsu. Ja jos sulla on pienikin kiinnostuksen ajatus Jeesusta kohtaan, tule nyt. Tuut ja sanot, että Jeesus, jos tämmöisenä otat, tässä minä olen. Kiitos Jeesus, että tulet ja varma on, että hän tulee. Hän ei jätä tulematta. On niin kuin meidän, mun äiti 30 vuotta rukoiltiin ja rukoiltiin. Aina sanoi, että ei ole kukaan tullut kertomaan. Ja aina pani hanttiin. Ja me rukoiltiin ja rukoiltiin 2 päivää ennen kuolemaansa. Hän antoi elämänsä Jeesukselle ja mä seuraavana päivänä vielä soitin hänelle, että pitääkö kutinsa se, mitä sä lupasit. Hän sanoi, pitää, ja hän kiitteli meitä oikein ja sinä yönä hän nukkui pois. Eli syntinen ihminen sai armon Jeesukselta sinä hetkenä, että se oli todella ainutlaatuista ja mahtavaa. Jeesuksen seurassa ei ole aika pitkä. Kiitos Paavo tästä ytimekkäästi. Käytiin näitä tärkeitä asioita ja Herra, johtakoon nyt tätä parannuksen tekoprosessia Suomessa. Kiitos. Aamen, näin on. Joo, ja oikein hyvää jatkoa kaikille ja tervetuloa vaan kokouksiin. Niin, ja pitää sanoa, että pysytään kanavalla. Aivan. Aamen.